Näemme, mitä näemme. Tämä on lastulevyä. Ja siinä on, lastulevy on erikoista ainetta, koska se tehdään 160 baarissa kovassa paineessa ja se on läpäissyt viranomaisten lämpö ja rasitus ja niin edelleen kaikki tarkastukset. Ja minkä takia se on sallittu käyttöön? Johtuu siitä, että kun se kastuu, se homehtuu tässä näin ja ilmassa on kosteutta. Ja se pysyy yhä kovassa paineessa, tämä pulikka tässä, 160 ilmakehää. Ja ollessaan tällaisessa sisäisessä paineessa, niin puun ligniini muuttuu metanoliksi. Se muuttuu ensiksi kuitenkin formaldehydiksi, mitä tässä on tämä reaktio. Ja koko pinta, käytännössä ligniini on siellä formaldehydinä ja se kaasuntuu metanoliksi. Mutta vain, jos lämpötila on 22 astetta. Ja koska on viisas viranomainen, niin kyllähän se tiesi, että missään asunnossa ei ole 22 astetta, vaan Suomessakin eletään kylmässä. Joten tämmöinen on nyt sitten ihan sallittua. Ja vaikka niin kuin teollisuudessakin missä tahansa. Että niin, elät turvallisesti. Ja nyt tehdään tietenkin, kun kukaan ei voi lämmittää kämppäänsä. Ja eikä ole edes valoja ihmisillä, eikä pysty ostamaan ruokaa, niin kämpät pysyy kylminä, ei ole metanolihaittaa. Ja nyt kunhan on jo kesä, joka on käytännössä alkanut, niin tämmöinen 5 asteen kesä, niin ei ole kyllä metanolista haittaa. Mutta sanoisin, että formaldehydin tuoksuun kaikille, että ei muuta. Ja tämän takia tähän siirryttiin oikeastaan. Okei, vielä voi loppusanat sanoa, että nyt kaikki kalusteet on tätä ja kämpät on sitten semmoisia formaldehydin metanolipesiä. Ja kaikkihan tietää, kun otat huikon metanolia, mitä siitä seuraa, mutta ei tästä sen enempää, että joo, formaldehydin menoi, moi.